Ja oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat. Tervetuloa Fable Anniversary pariin. Minä olen Revonlieke, tervetuloa taas uudestaan. Kuinka monta kertaa mun pitää sanoa tervetuloa, tervetuloa, tervetuloa. Me mennään Bowerstoneen, koska mä kävin tsekkaamassa. Pahoittelen, piti ihan tarkistaa, että onko edes viidettä sientä, sinistä sientä. Ja ei oo. On vaan neljä sinistä sientä. Mulla oli vaan jotenkin semmonen kuva jotenkin jostakin, että pelissä on viisi Blue Mushroomia. Mut siinä on vaan neljä. Ja sitä kautta hän sitten... Give the Blue Mushrooms to the witch. Ah, oh, yes. Good. These will be perfect. Just give me a few hours and... Well, what do you know? I've got some of the potion already. Mind like a sieve, I tell you. Hmm. Siitä saadaan. A potion made from mushrooms, given to you by a witch. I'll hang on to these mushrooms if it's all the same to you. I'll just, put them somewhere safe. Yes. Bye now. Pistät sinne soppaan ja tarjoilet koko saakelin kylälle. Näin. Me tehdään nyt niin, että koska on tulossa yö, niin mä haluan kaupat auki. Me syödään se toinen kultainen porkkana. Kiitoksia. Toinen kultainen porkkana syödään ja sit saadaan, päästään tonne. Tehdään myös niin, että otetaan tää meidän tämänhetkinen varustus. Pistetään toi Dark Cooper Robe, niin meidän parta näkyy. Ja mennään tänne näin. Eli se tyyppi tuolla halusi, että meidän parta on vissiinkin toi... Onko täällä ollenkaan? Standard normal beard. Standard. Eihän täällä oo ees koko... viiksisysteemiä. Ei, kun hän haluu, että meillä oli se pudding pacing. Tämä hiustyyli. Kattokaa nyt meitä, kun meillä on parta, kun tää meidän hius. Tässä me saadaan hyvyyspisteet, mutta ei voi mitään. Ei voi mitään. Have you found the cure yet? Mä en haluaisi antaa, kun siitä saa hyvyyspisteitä. Siitä saa hyvyyspisteitä. Tehdään se nyt, kun ihan sama. Annettiin sille se parannuskeino, niin. I still can't believe the old woman really helped us. I'll never join another witch-burning mob after this. No niin. Se me ollaan rumia. We won't forget your kindness, hero. Good luck with your quests. Kiitoksia. Kaikki tää vaiva, mutta saati sit rinaa. Okei, ei saatu hyvyyttä. Hyvä. Just se, mitä mä tarvitsin. Joo. Muistaakseni... Tässä piti olla sen verran tarkka, että meillä ei saa olla partaa. Clean shame. Nyt räjäytelkää niitä teidän laatikoita. Et tarkalee sen mukaan, miten tää tyyppi täällä... Tämä... Boldi... Mikä sen nimi nyt oli? Beardy Boldi, vissinkin. Tän tyypin nimi täällä. Onko se Beardy Boldi? Hello again. En mä muista. That's just about the perfect haircut. My daughter will be very happy. Sen nimi on sen mukainen, mikä sen, miltä se näyttää, eli kalju ja partane, eli Beardy Boldi, muistaakseni. But I forgot, she also prefers men with beards that look a lot like the one on this card. Tommonen parta pitää hankkia. Like okei. Don't worry,
I won't wander too far. Mennään sit seuraavaks tekee toi. Elikkä pienet tommoset mutton chopit, mitkä ne on? Semmoset Elvis Presley on semmoset. Ei se nyt Elvis Presley on, mutta kuitenkin semmoset poskiparrat. Poskipartaa vähän pistetään itsellemme. You. Täältä näin ja mutton chop beard. Boldest brass bandits everywhere these days. Niin, mä oon vähän kalju, kun sarvet kasvaa päässäni, niin hiukset hävii. No kyllä niin kaunista näkyy, että huhu. Toivottavasti tää meidän hänen tyttärensä sitten oikeasti tykkää meistä. Oh, hello. Nice beard. Kiitos. You're really starting to look the part now. No mustache though. Didn't I mention she loves the one on this card? Okei, okay, niin tommoset viikset sit seuraavaksi. You better hurry along. Come and find me again when you're ready. You won't have to look far. My daughter will be so happy. Voi vitsit. Voi joku! Minkähän näköinen se tytär on, jos me tältä joudutaan näyttää. No, mut meistä tulee tosi komea ainakin. Tulee tosi komea. Näin edespäin. Toivottavasti sille tois kaunis niin hänen tyttärensä. Mennään sitten naimisiin hänen kanssaan. Tästä nopeasti, ennen kuin kaupat menee kiinni, kun kaupat menee välillä kiinni vähän hassuihin aikoihin tässä pelissä. Elikäs Trader Style Mustache. Noni. Nyt näytetään niin uskomattomilta, kattokaa nyt. Ei paha. Siitä sitten. Toivottavasti on tyyppi tyytyväinen. Vähän on edestakas juoksu, mutta ei se mitään haittaa. Ei se haittaa yhtä mitään. Juokse, poika, juokse. No niin, nyt on tehtävä sitten tehty. Nice selection of face fungus you have there. Yep. Kiitoksia. But to be honest, I don't give two hoots what you look like, and neither does my daughter. Mitä? She doesn't even exist. I just like making heroes like you look stupid. Have you seen yourself? You look ridiculous. But you've made me happy. So here's a little reward. Now go and have a shave. Monkey tattoo. Turpaa sinua! Minä otan sut kiinni ja vedän turpaa. Vedän niin lujaa turpaa. Nyt. Ei! Himpura! Se oli niin lähellä. Vähän olisi voinut vetää turpaa tommoista. No, saatiin siitä kuitenkin hyvyyspisteet ensin. Tai noita renownia. Ei se haittaa yhtään mitään, kun me pistetään täältä uusiksi kaikki. Elikkä kalju, clean shave, kalju ja sitten long beard, scarenessy, working mustache, trader style mustache, sheriff mustache. Ei oteta mitään tästä, ollaan vaan kaljuja nyt ilman partaa sitten. Kaljujannu. Ja muutetaan toi meidän paita nyt saman tien tohon takas. Assassin vaatteisiin. Assassin shirtini. Nyt ollaan sitten sen näköisiä kuin meidän pitikin olla. You've come to the right place. Sulla on kaiken näköistä myynnissä, mutta mulla on jo pelin paras jouskari, niin mun ei tarvi sitäkään ostaa. No niin, siellä ollaan nähty Twinbladea ja kaikkea. Okei, ei mulla ole sitten tästä sen kummemmin, että matkataan sitten seuraavaksi vaan. Ostetaan nyt potskuja, jos nyt jotain. Health potions, heal potions.
Ei muuta. Sit vaan onkumailiin ja matkaan. Mennään tekemään tehtävää. Joitain alueita mä en oo käynyt. Esimerkiksi mä en käynyt bordellia ja sit mä en käynyt tuolla Barrowfieldsissä, eli tosta ovesta kun mennään nyt vaan kerran ulos, niin siellä on semmonen toinen tie, mikä vie sitten semmoselle pimeelle alueelle, mikä on tavallaan semmonen kummitusalue. Ja siellä on sitten pientä sivutehtävää ja tollaista, niin mä en sinne mennyt ihan vaan sen takia, kun se on suhteellisen turha paikka mennä sinne. Et siellä on jotain itemeitä joo, mutta ei ole sillä aidosti tärkeää tavaraa. Myödään siitä. Laatikko hajalle ja täältä saa Assassin Bootsit. Näin sitten ei kuipaataan ne. Padded boots for silent movement. En tiedä auttaako, mutta... Tässä pelissä on vähän hassusti sillä lailla, että joitain asioita on niinku oikeasti merkattu, että nää tekee jotain asiaa, ja vaikka... You'll need to sneak past those bandits to reach their camp. Nyt meidän pitäisi hiippailla ja näin. Ilmeisesti nää on tarkoitettu tätä varten, mutta ei välttämättä. You must stay hidden for a short time before the gates reopen. Näin sitten. Sneak past the bandits to get through. Ja mehän pystytään hiippailla muistaakseni näin ikkäästi. Pitää vaan katsoa tarkalleen, että missä nämä banditit menee. Elikäs... Siinä on yksi banditti. Ja hän vähän liikkuu tässä edestakaisin. Ja yksi ratkaisu on tietysti, että mennään vaan ihan tappamalla. Tapetaan porukka ja sit päästään läpi, mutta mä näytän vähän tän taktisemman, jos mä pystyn. Se voi olla vähän hankala välillä. Tästä vaan ohitse. Se on tulossa sieltä tänne päin, niin... Mennään tänne puun taakse piiloon. Mutta on vaan minne noi pallorat on liikkumassa tossa. Kyllä se siitä. No, liikuppas. Pois päin. Elänää. Huhhuh, se oli tiukalla. Se oli hyvin tiukalla. En mä ajatellut, että se lähtee kääntyä saman tien tosta. Se oli lähellä. Nyt sen pitäisi mennä sit kävellä vähän enemmän tonne puun luokse. Seuraavaksi. Jos sieltä kävelee kaveri kanssa, niin pitää ottaa kanssa sitä, että hän katsoo vähän muualle. Ennen kuin me tästä kävellään, no niin. Sit vaan juoksuks. Näin se hoidetaan. Ilman sen kummempia ongelmia. Mut sitten jäädään saman tien kiinni. Here, you heard what happened to Stern? No. What did the idiot do this time? He only lost his bloody cap in a raid. Was a week before he could get back into the camp. Yeah, you can't get in unless you're in full gear these days. If you ask me, old Twin Blade's getting a bit jumpy. Don't know what's got into him. Hey, who's that? No niin. Sitten on. Bandittien tappoaika.
Turpaa vaan porukkaa. Jaha, väärät aikat. Se mikä hyvä tässä multistrikeissa on se, että sitä ei voi blokkaa. Toisin kuin normaalin iskun, niin normaali iskun voi blokkaa saman tien, mutta multistrike ei pysty blokkaamaan. Sitä ei, se vaan on niin, että se menee läpi vaikka sen blokkaisi. Tai vaikka sen yrittäisi blokkaa. Kuten huomaa, niin heti kun yrittää normaaleja iskuja, niin menee läpi tai tulee blokatuksi. Jaha. Koitas nyt kuolla. Sitten tässä matkalla saa näitä bandit gearia, kun noin kaksi tyyppiä tuossa äsken sanoi, että ei tunnu pääsevän sisälle ilman, että on kunnon bandit gearit päällä. Ja what the well-dressed felon has on his feet. Siitä turpaa sinua. Ensimmäinen lahtaus näin. Ekaa kertaa tämän pelin aikana. Uhu. Täältä sitten. Turpaa vaan. Siellä on arkkua. Those of illegal bent of illegal bent often were disturbed wear shirts of this style. Equip. Continue. Yes. Meiltä vähän potskuja sun muita. Yeah. Ihan suoraan vaan noihin iskuihin, et sen kummemmin mieti edes. Katsotaan, jos me saadaan vaan. Tonk. Tonk. Turpaa vaan. You have reached well-known state. Se on vähän vahvempi tyyppi, selvästi huomaa. Ja täältä sniputellaan sut sitten. Donk. Vähän on hankalaa, voi sanoa, että suhteellisen hankalaa tällä näppäimistöllä, tai näppäimistöllä, ohjaimella ja itse asiassa skill potion siitä, ohjaimella ja toi jouskarin käyttö, equip siitä, niin these breaches of those outside the law. Hieman on hankalampaa. Käytetään siitä tää. Hetkonen, nyt käytin väärän. Noin. Huomaatte, niin sivussa näkyy toi, että kuinka monta bandit asua tai osaa meillä on tässä vaiheessa. Uäää.
viimeiset tyypit täältä. Mä nyt teen tän nopeasti tälleen, että mä hakkaan nää tyypit, koska mä haluan nostaa ton mun combat multiplierin nyt tässä vaiheessa mahdollisimman ylös. Olisiko se sitten melkein siinä? Katsotaan täältä saada vielä yhden tyypin. Noin. Ja sitten käytetään toi potsku, mitä me saatiin, niin... Ages of Skill Potion Use. 18 tonnia. Vähän yli. Noin ikkästi. Sitten vaan arkut auki. Kaksi osaa puuttuu ja mä tiedänkin jo, että missä ne arkut on. Yksi oli muistaakseni jossakin tuota noin tässä matkan varrella. Tässä näin. Siitä saadaan Bandit Gloves. Bandit Gloves. Handwear for the criminal underclass. Equip. Chosen headgear for of a certified villain. Equip. Sitten equipataan vielä se viimeinen osa, eli ne kengät muistaakseni. Bandit boots. Nyt pitäisi olla sitten 5/5. Meininki. Päästään sitten eteenpäin. Tästä tietty pääsee vielä, mutta tämän jälkeen sitten täällä Twinbladen campissa ei pääse eteenpäin, ellei ole sitten koko bandit kieriä. Ja se on hassu, että tässä ei niinku tapahdu mitään. Et me ollaan käyty läpi toi tavallaan niiden vartiosto tosta. Tapettu kaikki siihen. Tapettu kaikki matkalla ja silti nämä on vaan sillä ihan kiltisti. Et vaikka me ei oltaisi tässä bandit kierissä, niin ne on silti. Nice bandit gear. Yep. This here is Twin Blades camp. Once you're in for good. So, feel free to get changed when you're inside. Another one coming in, Joe. Open the gates. No joo, ehkä se toimer tavallaan korjaa sen, että tavallaan nythän mä, kun mä pääsin tänne sisälle, niin mä voin vaihtaa ihan mihinkä vaan vaatetukseen, mihin mä haluun, niin ehkä ne ei niin tarkasti katso sitä sitten loppupeleissä, että millä meiningillä menee? No, en tiedä. Laitetaan toi Dark Will Users outfitti ja sitten Assassin shirt ja kengät Assassin bootsit. Noin. Näillä mennään sitten. Ja kivasti on tässä teleporttikin, et niinku kaikki on valmiina. Kaikki on valmiina, eikä niinku mitä tarvii oikeastaan tehdä. Tänne pääsee ihan vaan teleportoimalla, et näin ikästi. Mut täällä sit ollaan. Ja sit kun nää kaikki tietää, siis nää kommentoi sitä, että another kill puppet. Niin nää tietää siitä, että okei, et mä oon kuitenkin kiltalainen, enkä banditti. Ehkä sä voit olla molempia, ehkä sä voit olla killasta ja... Näin, mutta... Siinä on pieni sivutehtävä. Siinä on pieni sivutehtävä. Eli juttuhan on se, että kun me mennään tänne, juttele tälle kaverille. Noni. Näinpä. Ja me voidaan tehdä niin, että me joko ostetaan kontrakti, tai sitten me vedetään tuo kilpailu tosta. Ja sitä kautta sitten.
siitä vähän laatikoita hajalle. Katsotaan mitäs täällä on. Täällä on sit aseita. Flame augmentation löytyy. No, mikäs on? Täällä on muistaakseni sit myynnissä. Täällä on myynnissä näitä DLC-aseita, eli kaiken näköistä löytyy. Mut nää ei kuitenkaan ole niinku, nää on hyvin levelattu sanotaan, et ei oo mitään overpower-aseita tässä vaiheessa ostettavana, et vaikka ne on DLC-aseita, niin hoppecaster. Voihan näistä tiettyä, ei näistä nyt tästä voi lukea suoraan, pitää ostaa ja sit lukea. Ei, onhan siinä tekstiä. In a fight between Minion and Palverine observed by wandering traders in Witchwood, it would appear that the Palverine sliced straight through the Minion's weapon, leaving behind this wonderful piece of weapon. Weaponry that has since been refined into a single sword. Tommas pientä tekstiä. Pleased to serve you. Ja täältä kans aseita vissii. Those bandits are getting more and more powerful. Pleased to serve you. Tässä saa sitten armoria. Dark Blade Chest. Kyllä kiinnostais. Kyllä kiinnostais toi Dark Chest Plate. Sulta sai potskuja, hyvä. Saanko sulta sitten noita crunchy chickeneitä ollenkaan? Kyllähän siellä on. Huhhuh. 62 crunchy chickenia. Health-pottuja ja vilpottuja sitten naamaa. Sitten katsotaan, että voidaanko me laittaa nuo crunchy chickenit tonne hotbaariin sillä, että syödään niitä ihan kivasti sitten matkan varrella tässä. Crunchy chicken assign there. Syödään siitä parit kappaleet, kun ollaan taas bandittejä. Kattokaa nyt, että bandittejä hakattiin, niin on lähtenyt sarvet päästä. Mä syön nää kaikki crunchy chickenit. Se on kaikki crunchy chickenit. Naama. Sinne meni crunchy chickenit sitten. Joo. No en tarvi ketään katsomaan mun selustaan. You've heard I've got a spare pass, have you? Well, tell you what, you win a game of Guess the Edition, and it's yours. Of course, no bandit I have ever met has had the intelligence to win before. It'll be fun watching you fail. No niin, sit toivotaan vaan, että se istuu tohon. Tässä on bugi mahdollista, että toi ei mene istumaan tohon, ja sit se vaan jää seisoon, ja sit mietitte, että mitä teidän pitäisi tehdä, mutta se pitäisi istahtaa tähän ja sen jälkeen pystytte pelaamaan tätä peliä. Mutta me ei nyt sitä pelata. Me lähdetään tästä pois. Ja näin ikkäästi. Hakataan ne. Ja mä menen follow. Teleportoin itteni kiltaan. Hetkonen, ei me voida tällä hetkellä, ei voida, koska se menettää ton tehtävän. Ei voida teleportoida mihinkään, joten pidetään tässä nyt taukoja. Kiitokset kaikille katselijoille. Jos tykkäsit videosta, pistäkää peukku ylös. Jos ette tykännyt, niin tiedät mitä tehdä. Ja taustalla tapahtuu jotain hyvin outoa. Jaha, siellä ollaan veskissä. Ottakaa nyt tätä animointitaitoa, mitä nää on laittanut tähän peliin. Joka tapauksessa kiitokset katselijoille ja me nähdään seuraavalla kertaa. Se on moro!